pallohan on semmoista kudosvahvisteista nailonia. Kori on ihan rottinkikori, perinteinen. No tämmöinen matkustajapallo, mikä meillä nyt tässä tällä hetkellä on, mihin mahtuu 6 matkustajaa ja pilotti, niin sen hinta on ehkä tänä päivänä noin 60-70 euroa. Sen takia näissä nähdään aina mainoksia sitten? Useimmiten näissä on mainoksia. Nämä pienemmät pallot, mitkä on kerhojen käytössä, ne on niihin harrastajapalloja ja niihinhän halutaan sitten joku sponsori, koska semmoinen pieni harrastajapallokin maksaa 20-30 000 euroa, niin harrastajat ei välttämättä, niille ei löydy semmoista rahaa, niin he myy sen mainostilan sitten jollekin yritykselle. No kesäkaudella nyt tässä heti vapun jälkeen, niin varmaan aletaan ihan 7 päivää viikossa buukkaamaan, mutta sitten jos on huonoja säitä, niin sitten hänen lennot peruntuu ja sitten buukataan uudestaan niitä lentoja, että sehän on ihan säästä kiinni. Kuinka monta tämmöistä kuumemapallofirmaa tai lentäjää on Suomessa? No lentäjiä on aika paljon enemmän, mutta tämmöisiä firmoja, jotka lentää, joilla on tämä ansiolentotoimilupa, niin niitä taitaa olla tällä hetkellä 9. Mutta sittenhän on näitä kerhoja, joita on sitten huomattavasti enemmän. Että varmaan lentäjiä voi olla semmoinen 60 ehkä kaiken kaikkiaan. Lähtöpaikkahan määräytyy sen tuulen suunnan mukaan. Että mehän joudutaan niin kuin lentämään niin, että pysytään kuivalla maalla, ettei jouduta merelle. Ja sittenhän meidän pitää tietenkin tässä, kun ollaan Hyvinkäälläkin, niin tuulen suunnat ei saa olla sellaisia, että se veisi meidät tuonne suoraan etelään taas Helsinki-Vantaalle. Meillä on muotoutunut näitä lähtöpaikkoja sitten vuosien varrella, että mistä lähdetään. Joo, onko teillä jotain elektroniikkaa mukana tuolla pallossa? No siellä on korkeusmittaria ja sitten on GPS ja tänään taisivat ottaa mukaan tuommoisen transponderin, tutkatransponderin, eli tätä, että he pääsevät korkeammalle lentämään, niin he on sitten yhteydessä tuonne Helsinki-Vantaan tutkaan. Hyvinkä, jos me lähdetään siellä sitten, me lennetään tässä järvenpää ohi alas Sipo-alueen. That's the plan. Se on ilmeisesti halunnut se kuski. How did you start ballooning? Through my neighbor. Okay. My neighbor in Sweden. He was a balloonist, or he's still one. How long have you been flying this? Like balloons? 20 years about. Okay. Why have you come to why have you come to Finland to do this? What's the interesting places you have been flying to? I just came back from Nepal. That was very nice. Nepal is very nice in the Himalayas, and then I fly in the Alps. Yeah. In the Alps, I fly all the time in the every year in the winter, and then Lapland. Are the mountains better? I don't know. No, they're different. Have you been in some competitions or something? Yeah, some competitions. Yeah. Now and then, Suomi mestaruuskilpailu. You know, in the meetings we have competitions and flying. We fly only. Yeah, we fly and have some small competitions and have fun. Okay, sitten nyt kamerat pois. Me yritetään laskea siellä.